näistä osuu paremmin samanlaista asiaa tekeviä ihmisiä. Että on niinku tavallaan helpompaa niinku saada myös niistä keskustelusta itselle jotain. Muunlaisissa tapahtumissa, koko päivän tapahtumissa on niin eri asiaa tekeviä ihmisiä, niin niistä keskustelusta ei saa niin paljon irti. No mullehan tää on tullut tosi paljon arvoa, että mistä muualta sä saisit niin kun tämmöisen asiantuntijaryhmän sun sparraamaan sua. Sä saa mistään tämmöistä ryhmää niin kun, edes millään hinnalla, millään rahallakaan. Ehdottomasti suosittelen, että kannattaa lähteä mukaan. Siinä ei ainakaan mitään häviä, enempi voittaa.